och Alicia Keys. Hej, också se Ruotsin miljonäri. Elise är en glad bondflicka från Kimitoö. Hon har växt upp bland grisar, jordgubbar och skog. Nu jobbar Elise på Ungmattorna, en lifestyle-grej för både ungdomar och vuxna. Hon är festexpert och här ger hon några tips för en bra fest. Planera i god tid. Då går allt som en dans. Gör själv inbjudningskorten. Det är personligare än ett mejl eller ett sms. Skicka korten cirka 3 veckor före festen. Kom ihåg tid och plats. Skriv också välkommen på korten. Tipsa om klädseln. Är festen utomhus eller inomhus? Du kan också fixa en temafest. Bjud gärna på buffé. Det är lättast så. Dekorera bordet. Använd din fantasi. Ingenting är omöjligt. Välj bra musik. Gör en lång spellista med dina favoritlåtar. Gamla klassiker fungerar bra. Ha roligt på festen. Hei, nyt mä annan teille tällä kertaa kans tämmösen pienen minivihkosen. Ja tää on nyt hei ainoa, jonka mä annan teille. Eli jos te hukkaatte tänne, sit joudutte taas kirjoittaa vihkoon, koska mä en jaksa, mä en mikään kopiokone. Eli säilyttäkää tää, pankaa sinne nimiin, jos se unohtuu tänne. Sitten läksyllä tehdä tämän ensimmäisen, mutta aloittakaa nyt elokuvaamassa. Aloittakaa tästä ensimmäinen sivu tästä vihkosesta. 2 ja 3 tästä, eli 11 miljoonaa. Nykyään niillä on 40. Mä ajattelin, että mä ensi vuonna yritän vaikka laatia tämmöiset pienet vihkoset. Tää on 2000-luvun teippas. Koska se kuitenkin ehkä helpottaa meidän hommaa. Performance. Eli pitäkää tallesta, älkää jättäkö nyt tänne, älkääkä huolekaan. Se on teknistä huomioon. Mohoja ja Filippa Koja. Eikö tänne? Just niin puolella. Elias, onko se teknistä tänne? Ei sun ole pakko tämmöistä kirjoittaa. Ja siellä varas, jos sattuu, siellä on teippaukset. Teippaa ja pro. Eli tosiaan läksysalissa, mutta aloittakaa tästä, teillä on 3-4 minuuttia. Laitoin ristiin. Tää ensimmäinen sivu, aloittakaa nyt se muutama. Jaa, se ei ole. Olette jaksavaisia. Tää on kuumottavaa tää 2000-luvun teippaus. Älä muuten saa. Eli Elisin tarinaa siellä kerrotaan. Mä kirjoitan teille Vilmaa jo valmiiksi. Elias, kannattaa MCK-kolan. Koska joku oli pois, niin mä laitan sen. Roope laittaa, Aki tulee. Kuka laittoi roskaa? Kuka laittoi puraa? Kuka laittoi puraa? Eiks mä Siinä sano, on jotain kehitysvammaisia vastaan. Niin. Ei, no. Aikaan kehitys vaan ihmettyä tykkää. Etkö tiedä? Akki vaan. Akki, selvä. Kysy multa. Mä en tiedä mikään. Oletko retkeilyväline kurssiin? Mulla on reskeli. Eli, mitä sä oot kirjoittanut? Miten sä teit sinun? Oletko kertoa Elisistä noista asiaa? Mihin hän antaa vinkkejä? Hän antaa vinkkejä festeen. Kuinka voidaan Se meinaa pitää olla. Mihin? Mihin asiaan? Se antaa vinkkejä. Mäkin on varmaan Silokampaan mustalla listalla. Onko siellä? Just niin, no niin hyvä. Sale. Mehän toistaan teistä, onko sun kielto vielä? Kertoo sinne minkälaista ruokaa, niin se sanoo, että buffetti olisi hyvä. Kuka on tehnyt tulokset? Tuloksnes. Mä kirjoitan ne tehtävät nyt tänne. Tulong. Ai niin, mun piti mennä Nestelle pelaa jo 50 vuotta sitten. Ai mitä? Mitä? Nestelle pelaamaan pelikuneen. Otat vaan Harjakaisen mukaan. Eikö siis Hartikaisen? Ei, ikä. Ninna nonna, ninna nonna. Moi Veeti. Hei kai. Mennäänkö syömään kelloa jo loppupäivänä? Sitten kohta. Meillä on porras. Saanalla on kyllä pieniä vaikeuksia kirjoittaa kellon. Meillä on porras. Katso, kun tuossa on toinen pitkä piisari. Sitten kun se piisari niin menee tuonne kasviin. En mä lue sitä kelloa vaan omaa. No sit se oma kello vähän. Kyllä mä uskon, että on. Mitäpä sä tuot sun kello edelleen? Miten niin? Näytä sun kello. Mun kello on oikeassa. No niin, se ei osaa lukea. Mun kello on
38. No tiedätte, että paksumpi viisari on niinku se tumpi viisari ja sitten ohuempi pidempi viisari on. Hei, mä sain kellokokeesta 10, kun tää yksi sai 7. Kuka saa kellokokeesta 7? Kuka voisi Oliko se olla? 7 vai 8? Se oli 7,5. Niin. Löysitkö sä sen? Anna lappu. Koita etsiä. Oispa se sulla. Mitä sulla meni siinä väärin? Mitä sitä Laita kello 6:05, niin... Vittu. mikä päivä? Huomenna puoli. Eikö varmaan lasku kellot, kun ne englannissa? Lopeta. Minkä mä voisin, että mä osaan lukea Mitä? Valta, tee tähän draamaan. Missä on peli? Mitä kuuluu? Sattuu ihan saatana. Mulla tulee kramppeja vaikka mihinkä, mut ei sinne. Mulle tulee kylmä. Aina jätti naakkuloista, voi murre. No, ei voi enää mitään näistä. Jos aina muistaa muistuttaa, niin aina muistaa. Että mulla ei oo vieläkään mitään. Ei oo hyvä. Voit lähteä koistaa mopolla tonne aseen. Kyllä todella. Joku isä. Clash Royale. Onko hyvä peli? Mä tein tästä vaan videon. Clickbait. Näytä. Aiakka alkaa pelaajan tosissaan. Ei viitti kyllä. Tää on sen verran. Miksi? Sen verran paskapeli, että Hyvä peli, älä dissaa. mä vaan teen semmosen pro-strategies tästä niin. Vittu kova peli. Ottaa helposti kaikki muut. Siellä Matti napsaa. Mä laitan ihan väärälle. Niin mä jaan. MP:llä on väripäivänä, kun on Pelkonen noissa samoissa vaatteissa lavalla. Ei kyllä hauska. Se oli kyllä aika. Se on oikeesti hauska. Siellä se, ne joku aasiassa tulee noissa. Se on kyllä.
pöytä. Yes. Hyvä. Se oli kyllä. Oli tiukille. Meni. Silver chest. Oh wow. Minkä epikö se oli? Oota. Kolme vitun tuntia. Mitä helvettiä? Mitä helvettiä? Vittu, mä käytän kaikki mun gemit nyt. Koska ei mua kiinnosta. No joku ostaa koptereita. Tiesitkö sä, että jos ostaa 50 euron Google Play lahjakortin, niin saa gemejä tähän peliin? Pitäisikö oikeesti käyttää? Tästä lähtee vikapeli. Kuinka vikapeli? Goblin Stadium. Jeppo, sä oot siellä ihan oikeen pelaajan vastaan. Oikein pelaajan vastaan tulee. Vastustajat. Mainitaan. Pitää saada Skeleton Army, se on pro. Tää on pro. Ei vittu, minkä toi homo. Saatana. Voittaa sen. No ei vielä tiedä. Ne sanonkin voittaa. Nyt näyttää vähän siltä, että tää on paska peli. Saatana. Nyt ihan, nyt oikeesti. Nyt bomberi. Älä nyt. Bomberna. Bomberia. Tänään. Knaitti. Siitä. Tänä Giantti. Pomme. Mut kun siihen menee niin paljon eliksiiriä siihen Gianttiin, niin ei voi. Nyt on joku wizardi täällä. Ei vittu. Mikä? No nyt voi vittu. Ihan saatanan paskapeli. Nyt kyllä. No ei vittu. Nyt se käytti jotain tollasta paskaa. Mikä epikki sulla on? Ei mulla ole mitään vitun epikkejä. En mä tiedä mitä se tarkoittaa. Teemme lillakortti. Mä annan sille vaan jotain tällaista paskaa. Ei vittu. Saatana. Itse onkin jo juhlessa. Paskaa. Saatanan paskapeli. Vittu. Hävisit. No en vielä, mutta Hävitä. kato nyt tätä hommaa. Ei saatana. Menee ohi. Ei mennyt. Kylmä osa. Vittu. Voi nyt vittu. 30 vitun sekuntia. Nyt vittu. Sullakin on skeleton armi. Kyllä. Mihin helvettiin tää jätkä menee? Mitä vittua? Ei Paskapeli. saatana. Oi Paskapeli. jumalauta. Nyt on kyllä niin paskapeli. Homo. Häviä. Joo, hävisin. Vittu. Paskapeli. Mä annan sille näitä vitun paskoja tänne. Noin. Me hakee makea tänään, niin pääset tähän penkille. No tänään se pitäisi ainakin olla koulussa. Missä Tilja? Sitten se oli tossa aamulla, se tuli. Niinpä, aiotko ottaa tarjouksen vastaan? Makeen tänne ja päästä penkille. Kyllä mä varmaan.
No hyvä. Make. Juha haluaa nähdä sut. Vittu tää on paskapeli. Juha haluaa nähdä sut. Juha, se haluaa sut tonne. Se on tuolla penkillä. Tuolla? Niin. Siis se on tuolla sisällä, tuolla Hakkalan niinku toisessa. Se on siellä niin. Mä tiedä, sun pitää kysyä. Onne. Mitä? Oi, nyt mä voitin. Mitä? Voitin, Voititko? yes. Kyllä, tästä tulee. Mitä sä pelaa? Clash Royale. Se on vitun hyvä peli. Ei mä. Oh. Oikein. GG. Ite pelaa. Tuli taas Silver Chest. Ite pelaa. Tää avaa. Nyt mä tiedän miksi Arttu tuli sanomaan mulle. Se haluaa omalle paikalle. Mun paikalle. No mieti. No se pränkki, hei. Okei. Toista kertaa tästä. Nice. Gold ja Arrow Archer. Ui nyt tulee Archerin uusi taso. Oi, Level 3 Archeri. Tästä viikapeli tähän videoon. Mä kuvat toiset videon tosta vielä. En mä tiedä. En välttämättä. Mites nyt vittuta? Satana! Hei, kuole paska! Miksi vituksena muilla on näin vitusti eliksiiriä, niin saa kaikki paskan? Ihan hommopeli. Ei nyt vittu. Kerro, miksi vitussa mä laitoin sen tonne? Paskaa. Ne hakee makeita, ei pääse tähän oikein. No miten nyt vittua? Miten tää koko ajan saatana on paska? Giantti vastaan giantti. Ei vittu, se vaan meni ohi. Vitun autisti. Miksi meillä vaan päähän? Niin ei, mutta se meni ohi siitä. No mä päähän ois kuollut. Päähän on Vittu mä hävisin, saatana. päähän sitä gianttia. Päähän. Saatana. Nyt lähtee vika, mun pitää voittaa tää. Tää pitää voittaa. Niin kauan kun sä voitat ainakin 3 laskua.
Mitä Alex boostaa Junnolle. Ai mikä? Uutta kenkää. Sinne meni se giantti. Sinne meni niin, että länget paukku. Länget paukku, nyt on räsö. Joo. Se on 1-0. 1-0. 0. 1-0 Arttu Suuri. Länget paukku ja rätisee ja jako. Nyt lähtee sen sitten toveri siinä. Ui. Siitä lähti. Siitä niin No niin. yhteen nollaan. Nyt on 1-0. Laitetaan bommeriin. Katoitko eilen peliä? Ai, lätkä. Niin. En, Miksi? kun ei kiinnosta. Suomi häviää muutenkin, niin mitä vitun väliä. Ei häviä. Artsurita, nyt siitä. Yes. Skeleton armi tohon. Voita se. Ai niin. Mennään kahdestaan sinne tyyliin sinne Tavastialle. Kahdestaan siellä. Voisi kysyä Mage boy. Nyt mun giantti ei pääse tonne asti. Ei saatana. Kato nyt mitä paskaa. Ei vittu, se tappoi ton. Ei saatana, arveit. Vittu. Rektaa se! Ei helvetti. Nyt saatana. Joo, kohta. Kato kun Arttu pelaa, se voittaa. Ai vittu. Ai saatana. Ei vittu. Ai vittu. Arttu tiputti eilen Lege-areenasta. Katso, Alex pääsi eilen yli 4 tonnia, se sitten tippaa. Oikeesti vaan läpi Alexin kunnialle. Ei, mä häviin tämänkin. Nyt paskaa. 25 helttiä. Tästä ei nyt. Mennään nytkin nurkkaan, että jammu löytyy. 1v1. En nyt pysty. Ei vittu. Ei saatana, ei vittu nyt. En voittanut, vitun paskaa. Mä annan täällä hymyn aamulla. Tästä lähtee taas kerran.
Ja täällä hänget Sauke Arppista ystämällä. Kato. Mäkin menen pelaan. Sparkimaa. Täällä on joku Eeli, joka ei sparkeita tekee mitään. Pääsee jysään. Täällä hängettä korttu pisti. Älä vittu. Pipileivosten päähän. Guggenheim päiväys. Ja sitten Guggenheim isä. Älä sitten kerro suoraan sitä. Älä koskaan sano, ettei kyllä meitä löytyy. Mitenkä